Vitle on mainio ohjelma. Sillä voi piirtää ja äänittää. Se mikä on siinä hienoa, niin voi myös tallentaa sekä piirtämisen että äänityksen. Erilaisia värejä, tietysti niin kuin piirrosohjelmassa, ja sitten voi viivan paksuuksia säätää ja niin poispäin. Hyvä väline esimerkiksi sadutukseen tai toiminnan ohjaukseen. Siinä on mielenkiintoinen juttu se, että voi pistää muun muassa värejä valmiiksi. 4 väriä voi pistää aina sillä tavalla, että ne on valmiiksi valittavissa, jos on hankalaa valita sieltä monien värien seasta. Sitten voi tallentaa niin, että tosiaankin jättää sen äänen kokonaan pois, eli pelkän piirroksen. Tallennuksia sitten voi tallentaa sinne omalle kamerarullalle ja niitä voi hyödyntää sitten taas jälleen missä tahansa sovelluksella, kuten Book Creatorissa tai erilaisissa viestintäsovelluksissa. Hyvin käyttökelpoinen.